tätä varmaan ihmettelen. Tätä se ensin. Katsotaanpa tuo akku ensin tämmöisellä testerillä. Joo, siinä pitää olla. Otetaan tuosta. Ei tuu hapettua kyllä. Kyllä se on. Heikko se esittää. Joo, ei silloin kun 9.8. Joo. Pitää panna laturiin se, joo. Joo. No tuosta tuota. No tuo ja. Pieni on tuo akku. Joo, pitää mennä, että 10 volttia, eihän sillä oo. Tässä se 12 olla. Pannaanpa sitten. Pannaan tuota moottoripyörä. Kyllä se nyt lähti lattailemaan. Voista kokeilla tietysti sitä puusta. Kopasta. Kopaattaa se tolla lähtee, kun se pyörä. Tollukalla. Tämä se on. Kovaa sana. Oho. Se aina on eka tarttari, niin vähän bensaa tuonne ja no eipä mennä bensiiniä vähän tuonne.
virta päällä ja mistä piti jarru. Oho, väärä nappi. Joo. 6, 8. Joo, ei siinä anta palattaa tuolla. Näyttää kyllä, että ei näytä paljon. Niin se joo, ei se kyllä täyttänyt joo. Ei, niin se näyttää varmaan tuota lattausvirrettä. Kyllä se sinne pursukaa. Hyvä. Täällä otetaan tämä, oho, tuo pois. Tuo on se salainen ase, jolla saa nämä vehkeet tuli. Joo, siitä se lähtee.